Hyvät kuuntelijat, tervetuloa tänne Miatahan kanssa kurikkalaaseen, aito pohojalaaseen tavarataloon. Käymähän kattomahan, notta sanotahan, mitä tämä yhrentyvä Eurohooppa on nyt vaikuttanut tähän tavaratalovalikoomaan. Mehemmä minun omalle he suosikkiosastoholle, nimittäin urheiluosastoholle kattomahan niitä nivussalavoja, joita urheilija roppahansa voiteloo joka reenauskerran jälkehen. Mennähän katsomahan, onko valinta, onko tuotevalikooma mitenkään laajentunut ja onko hinnoos tapahtunut, mitähän muutoksia, onko niitä riuhnaasnu alaskäsiin kukkahan mihinkään suuntahan. Lähdetähän kävellä läpsyttelemähän hetkona, minä lasken nämä saatanan mäystimet ja sukset pois olkapäältäni, notta kas kun en ole voirellut roppaani, niin suksi ja porkka on hankannut perseeseen tavattomaan isoon sierrettymähän. No, pannahan siihen kohta jotakin voirettahan. No niin, ja nyt lähdemme kävelemähän minä näillä pitkillä jalahoollani. 1, 2, 1, 2. Tänne he päin. Täällähän tämä minun oma suosikki urheiluosastohoni on, mutta... Mikäs? Mitähän perkelettä täällä tapahtuu? Eihän täällä ole ristin sielua ainakaan ostamassa. Mitä? Mitähän perkelettä tämä nyt on? Justiis. Nämähän on kuin jytkyt temmekseen aikoinahan, johon ihmiset on siinä kunnossa, ettei saanut sanoista mitään tolokkuvaa. Musiikki soi, mutta ketähän ei näy missään. Pyyhkähiä roikkuu pitkin seiniä ja kaiken näköistä. Ei nämä kyllä rasvaa ole, nämä ainehet, mitä täällä roikkuu. Kyllä nämä on varmaan, kuulkahan, niin tuota jotakin maustehia. No nyt tuloo joku neekeri vastahan. Mikäs saatanan, ootko sä suihkuun menossa? Mitähän se sanoo? Mitä? Koetahan olla ihmisiksi ja puhua niin kuin ihmiset. Mitä sä sanoisit? Paat tuota musiikkia hiljemmalle, eihän täällä siedä, kun ei vaikku lentele he korvista. Mitä sä sanoisit? Puhu kun miehet. Ei tästä tuu lasta aika paskaa. Tuo ei tuo neekeri osaa sanoa. Jos ei se ole tänne voitehia tuonut, niin tuon neekerin se EU on tänne kuitenkin kyörännyt nurkkahan. Ota hyvä mies tuo viitta pois päältäs. Täällähän ollaan ihmisten ilmoin, se onhan sä palellut jalankoistas. Kuulitko? Osta helva! Mikä osta? Halvalla. No jos halvalla salavaa saa, niin ostan. Sitähän mä tulin tänne kysymään. Missä se on se varsinainen omistaja? Mä en palkollisten kanssa rupia juttelemaan tämmöisistä asioista. Ootko sä perkele nähnyt edes suksea koskaan? Halva, teemme halva. Halvaa. Ei tuota voi roppahansa voireella. Tuohon nokarehen, jos hierois kainalohon, niin kyllä jäis 50 hiihtämätä. No nyt tuli ensimmäinen järjen sana, mutta se ei liity tähän juttuun. Oon mä vitunkin nähnyt Rantsilaas, mut siitä on jo aikaa. Olin mä silloin Immo Köntsän kanssa vähän reissun päällänsä. Notta rankaasin mä roppaamme ja kävin mä vitun kattomassa. Mutta kuulehan nyt, mähmälä, ählämi. Pane tuota musiikkia hiljemmälle ja myy mulle salavaa, saatana. Nyt tuli loukkaus ja alkaa turpaan riuhtominen. Siitä saa. Ja... Oletko siinä? Ala vetähä siitä. Ja nyt hiippailemme pois päin täältä. Minä lähden pois, ei Tuommoosen. Ei Tuommoosen. Olennon kanssa tuu toimeen. Ei Euroopalle. Kiitos. Helvetti.